Hei! Tässä videolla näytämme Kuhmon seurakunnan vapaaehtoispankin toimintaa ja kuinka siihen liitytään. Mene ensin Kuhmon seurakunnan verkkosivuille. Rullaamalla kuvaa alaspäin löydät sieltä kohdan vapaaehtoispankki. Klikkaa se auki. Aloita klikkaamalla kohtaa Tule mukaan. Siinä sivulla täytät tiedot itsestäsi. Huutomerkillä merkityt kohdat ovat pakollisia, kuten etunimi ja sukunimi. Voit luoda myös itsellesi kirjautumistunnuksen kirjoittamalla sähköpostiosoitteesi ja salasanan. Voit käyttää myös ehdotettua salasanaa. Laita myös yhteystietosi ja syntymäaikasi ja kohtaan markkinointiviestintälupa joko kyllä tai ei. Lisäinfokohtaan voit kertoa jotain itsestäsi, esimerkiksi erikoisosaamistasi. Työalat kohdasta voit valita itseäsi kiinnostavan työalan tai useammankin. Yksittäistä työalaa klikkaamalla avautuu kategoriat ruudussa siihen liittyviä tehtäviä. Lopuksi sinun tulee tutustua rekisteriselosteeseen, joka sisältää muun muassa tiedot rekisterin pitäjästä, henkilötietojen käsittelytarkoituksen sekä rekisterin tietosisällön. Aivan viimeiseksi klikkaa Ilmoittaudu palkkia. Nyt olet siis ilmoittautunut vapaaehtoispankkiin. Seuraavaksi voit mennä sivun ylälaidassa olevan Ilmoittaudu palkin kautta sivulle, jolla näkyvät tällä hetkellä auki olevat tehtävät. Siellä on tehtäviä, joissa on tietyt ajankohdat. Ja voit valita sieltä itsellesi sopivat kohdat ja valittuasi ne kirjaudut vapaaehtoispankkiin tunnuksiasi käyttäen. Voit mennä myös tutustumaan jatkuvassa haussa oleviin tehtäviin. Ja jos tämä kiinnostaa sinua, kirjaudut jälleen vapaaehtoispankkiin ja sinusta lähtee tieto tämän tehtävän jättäneelle työntekijälle. Ja sinuun ollaan myöhemmin yhteydessä. Kiitos mielenkiinnosta.